Niin joo, ja arvon toimittajat, tämä ei nyt asia todellakaan ehkä, no joo, alukselle se kuuluu, niin perehtykää, miten meillä on bensalastissa oleva tankkeri, 30 000 tonnia, ja miten sinne käytetään helikopteria, laskeutetaan vinssejä, vinssin varassa. Ymmärtääkseni siinä on aikamoinen staattisen sähkön mahdollisuus, että syntyy staattista sähköä. En tiedä, onko näillä miesoleilla ollut nastakenkiä. Ainakaan ovat tulleet kutsumatta sinne. Siis siellä jos pitää olla aikamoinen safety-organisaatio ennen kuin ihmisiä ruvetaan vinssaamaan tuollaiselle tankkerille. Siis että staattinen sähkö, että nyt mä en pysy perässä. Joo, varmaan aika monikaan ei ole pysynyt perässä, mutta bensa, tiedätte, varmaan se höyrystyy, eikö näin? Hyvä. Ja se räjähdysvaara on aika oleellinen asia tuommoisessa tankkerikuljetuksessa. Nyt ei puhuta mistään raakaöljystä, joka jos se on nyt venäläistä, niin tuskin edes palaakaan, mutta tuossa olisi voinut olla aikamoinen jouluvalkea. Mutta eikö siinä ole oleellista, että se ei räjähtänyt? Niin, hyvin. Tämä meni oikein. Sillä operaatioon ollaan iloisia, että ei mitään tapahtunut. Mutta jonkinlainen varmasti IMO, eli tämä kansainvälinen organisaatio ja lippuvaltio tulee varmasti pyytämään selvitystä, että menikö kaikki ihan niin kuin pitää. Se staattisen tuommoiset kun vaijeria laskeutuu, niin mulle on kerrottu, että siellä aina syntyy kipunoita.